Okei, eli minä olen, kun mitä haluatte sanoa, eli Sopuli vai Kabe. Jotkut on tottunut sanomaan Kabe, joten sanokaa vaan Kabe, jos haluatte. Elikkä tää on siis mun uusi kanava jatkoa Kabes 2 kanavalle, joka oli siis Nintendo-peleihin keskittyvä, mutta tämä keskittyy monipuolisesti kaikkiin muihinkin peleihin, kuten vaikka League of Legends ja multiplayer-pelejä, jotain Sleditafis ja jotain mitä voi pelata multiplayer, niin semmosia. Ja jotkut, kun kyselin sitä Wind Wakeria, niin se saattaa ilmestyä jouluun, koska mä en saanut sitä nyt kesäaikana hankittua ja niin, elikkä nyt mennään sitten siihen, mitä mun kanavalla tulee olemaan, elikkäs näitä Let's Playt tulee näkemään kanavalla noin. Pokemon Rubia. Elikkä Pokemon Ruby Let's Play tulee olemaan. Legend of Zelda Ocarina of Time. Mutta ei normaalia, vaan Master Questia. Se tää luultavasti tulee Pokemon Rubin jälkeen. Joo. Sitten myös Kirby Nightmare in Dreamland. Sitäkin tulee jossain vaiheessa. League of Legendsia tulee myös. Sitten kun mä saan paremman koneen, niin mä alan kuvaamaan tätä. Tuossa oli nuo ainakin mitkä nyt tässä lähiaikoina tulee. Muitakin tulee, mutta ehdottakaa mulle jotain parempia läksyitä, mitä te haluaisitte nähdä. Ja joo, elikkä niin, no mitäs muut tässä nyt voi sanoa, että yksi tärkeä juttu, että teen vaan yhden Let's Play aina kerrallaan, koska sit se on paljon helpompi tehdä. Ja joo, ja League of Legends nimi on Kabes 2, eli siis mun kanavan vanheni, mä pistän ne tuohon kaikki descriptioniin, eli voitte katsoa siitäkin, jos ette jaksa katsoa videoa, mutta kattokaa ihmeessä tää video. Joo, eli ei pitäis muuta, nähdään sitten, se on moro!